SDP on puhunut jo pitkään puolueen toiminnan uudistamisesta ja usein kysytään, pitääkö pysyä perinteisessä vai ottaa käyttöön moderneja toimintatapoja. Vastaus on, että kumpaakin tarvitaan. Meillä pitää pystyä avaamaan puolueen toimintaa sekä uusille jäsenille, mutta myös uusille toimintatavoille. Ja se ei tarkoita vanhoista hyvistä perinteistä luopumista, eikä se tarkoita kaiken vanhaa hylkäämistä. Se, mikä on tänä päivänä uusi mahdollisuus, on hyödyntää uusia tietoverkkoja ja niissä olevia sosiaalisia yhteisöjä. SDP:n ei pidä enää odottaa, että ihmiset tulevat meidän luo, vaan meidän pitää mennä ihmisten luo. Ja erityisesti nuoret ihmiset löytyvät tänä päivänä tietoverkkoja sosiaalisista yhteisöistä. Ja kannustankin kaikkia myös Jyväskylässä menemään rohkeasti mukaan uusiin välineisiin, uusiin toimintatapoihin, erityisesti uusiin yhteisöihin ja muodostamaan sinne omia sosiaalidemokraattisia soluja ja sillä tavalla varmasti löydämme myös uusia jäseniä, jotka tulevat mukaan puolueen perinteisempään toimintaan.